Hyvää huomenta, sehän on maanantai ja siellä on mustanmurjanin venytys. Venytys tuli siihen ja kellohan näyttäisi olevan 9:30. Jokuhan sillä eilisellä videolla kysyi, että eikö sitä Brunoa vituta, kun minä aina mölisin tieltä, niin minähän sinä sanoi, että voi soittaa Brunolle ja kysyä, että vituuttako sitä. Mikä se Bruno? Bruno, mikä se sinun puhelinnumero oli? Mikä oli puhelinnumero? Nolla kaks 4 0 4. Se on Brunon puhelinnumero. Eli täällä se Bruno vastaa. Halo? Bruno täällä! Bruno täällä! Mitä asiata? Joo. No niin. Annettapa Brunolle tuosta ennen kuin lähdetään tästä liikenteeseen, niin perkele, pitäis tiskata. Okei, vittu, kyllä nyt täytyis ostaa niitä kertakäyttöastioita, niin ei tarvis tiskata. Se on hyvä, kato, niin. No periaatteessa se on hyvä. Treffeillähän ei tarvi, kun nakkoo aina läppäpitsan, vaan mikroon, niin siinä aina läppäpitsat syyvää treffikumppanin kanssa ja sitten nussitaan, niin siinähän ei silloin mene astioita, mutta kertakäyttöastiat olisi ihan parhaita, niin niistäkin voi sitten jotta nakerittää. Posti otin pois käytöstä, kun siinä on semmonen homma, että minä sen testailin niinku ihan sillä, että silloin kun minä niinku avasin tai näytin kirjeitä teidän posteja videolla, niin silloin niitä posteja tuli ihan helvetisti. Ja sitten kun niitä ruvettiin vähentämään, niin vähän postin tuleminenkin. Ja toinen asia, mikä niitä puustas, niin on se, kun aina kun minä sain niitä tarroja, sano, että nyt on tarroja, niin silloin alkoi kanssa tulemaan postia, että tuota, siinä on niin kuin ne kaksi isointa syytä, miksi ihmiset lähetti, eli tarrat, ja sitten toinen syy on se, että päästään videolle. Ja suurimmassa osassa tosiaan, kun sitten on se sisältö, oli se, että niissä luki, että sinä oot paras vlogaaja ja lähetä tarroja, niin mitäpä noita semmosia edes videolla käymään läpi. Olihan siellä jotta niitä vakiolähettäjiä. Jaakoppi Harmohan lähetti aina niitä piirustuksia ja tämmösiä, että tuota, mutta ne voi sitten, jos on semmosia, jotka niitä haluaa niitä jättää piirustuksia ja lähettää tai tämmösiä, niin sitten kysyä suoraan osoitetta ja näin. Tuli kylällä tuossa pistäviä yhtä kirpputoria etiin nyt. Tässä on muuttanut se kirpputori, niin siellä pitäisi olla yksi Rainer Freemanni niin LP-levy. Saan semmoisen vinkin, että siellä on, mutta se on nyt muuttanut, niin perjantaina kun ne nyt vasta aakassoa se uudestaan ja pitää sitten koettua ehtiä löytyykö sitä. No niin, nyt kun näihin tarrojen perään kysellä, niin tehdäänpä semmoinen pikku aarejahti nyt. Eli siellä on nyt purkissa, siellä on purkki ja sen sisällä minikrippussi. Siellä on 5 pottusattaa. Siellä on 5 pottutarroa puumerkillä. Lähettäpäs nyt Aarre viemään sitten. Aarretta mä metsästän. Mistä mä Aarren löydän? Nyt silmä tarkkana. Kamera paljastaa, minne Aarre viedään. Eli tiedätte sijainnin, tiedätte missä olemme menossa. Katsokaa nyt. Siellä on Aarre. Aaretta löymy, niin soittakke Brunolle ja kysykke siltä tarkemmat ohjeet ja kartta. Se piirittää pointille ja lähettää teille. Tässä kahtelee just tätä Preekon sivua. Kodin Preeko, kodin, suomalaisen kodin kruunu.
Preeko on sisäpiirin salaisuus. Missä et törmää Preeko mainosta, jolla on tätä televisiomarkkinointia. Me säästämme kamperilaiset sisäpiirille. Keräämme jatkuvasti tietoa Preeko-tuotteiden käyttökokemuksesta. Jos sinulla on kokemuksia Preeko-tuotteista, kerrothan sekä kehut, että kehittämisehdotuksesi suoraan meille. Kyllä voitte olla ihan varmoja, että minä kerron. Tuonne tullo, eli tänne, minä soitan tänne vielä nyt. Tästä tullo spesiaali, minä soitan tänne Preekolle. Preekolle ja minä kerron vähän näitä omia kokemuksia, että mitä mulla on ollut. Ja vähän kyselin sitten, että annetaan Preeko-merkkiset itkuhälyttimet, uutena ostettuja vain kokeillut. Meillä eivät toimineet kunnolla, kantavuus huono, eikä tiedä ottivatko häiriötä jostain muuta kodin koneesta. No, hei, on ne kyllä paskavehkitä, ei voi vittu muuta sanoa. Osta Preeko herätyskello, vittu laita 6:00 soimaan, herre 6:00 illalla, ei vittu.